Joo, tässähän tää luukku nyt on valmiina. Ja saranathan mulla meni väärinpäin sit kuitenkin, vaikka mä kuinka yritin miettiä ja katsellaan, että ne menee oikein päin, että tää tappi tulee tänne, mutta tappi tuleekin tonne. Joutuu ottaa irti ja kääntää ympäri, mutta se nyt on pikkujuttu. Joo, tää nyt on tosiaan tällainen sivuluukku vaan, että mikään kovin tärkeä juttu sinänsä ole, mutta koriliimalla on tää alumiinilista kiinni ympäriinsä, noi vanerit ja tää ulkopelti on sillä koriliimalla. Pitää vielä tiivistää tää ulkoreuna erikseen vielä ja näin. Ihan hyvin meni siinä mielessä kaikki, ei siinä mitään. Laitettiin tänne kun tässä on tää lukkokohta, tuohon pitää porata reikä vielä sit sille. Tähän jäi vaan tää alumiinikehikko ja pintapelti. Pintapeltiin mä liimasin liimalla vanerin, kun mulla on 3,6 millistä seinävaneria, mitä tulee tuohon hyveriin, niin mulla on sitä ylimääräisiä paloja, niin sen liimasin siihen peltiin. Sitten sen vanerin ja pellin päälle liimasin ne puupalat tänne. Ja sen jälkeen, kun ne puupalat oli täällä ja se vaneri ja sitten toi pelti tuolla, niin ne oli liimattu tänne kehikkoon. Niin sen jälkeen mä pursotin uretaania. Siellä jäi pieni kolo, esimerkiksi tässä oli vaneri ja tässä oli vaneri, niin tänne kulmaan jäi pian kohta. Niin sen mä uretaanilla täytin ja sitten kaikki nämä reunat vedin uretaanille, sitten lopuksi täytin vielä tän. Ja sen jälkeen mä länttäsin vanerin tähän päälle. Tässä oli tää kehikko, niin mä jouduin leikkaamaan sen vanerin kahtia tästä, että mä sain ujutettua sen ensin toisen tonne uraa ja toisen tonne uraa. Ja siellä oli myös koriliimat sitten. Niin se jäi sitten siihen, se vaneri ja se uretaani jäi sitten tonne sisälle turpoamaan. Mä ajattelin, että se riittää, kun mä muutaman tunnin ja sen loppuillan siinä painelen sitä vaneria aina, kun se tietenkin tästä leikatun uran kohdalta se aina paino ylöspäin. Niin mä aina painelin ja päästelin niitä kaasuja pois sieltä, että se asettuu. Ja illalla se tuntui jo tosi jäykältä. Ja minä viimeiset kaasut sieltä puristelin pihalle. Kävin nukkumaan, mä ajattelin, että se ei siitä enää yön aikaa jaksa turvota. Niin mitäs vielä aamulla kun katsoin, niin tää oli kuin ilmapallo. Se oli varmaan jonkun, no monta senttiä sanoisin, 2 senttiä turvonnut. Se oli turvonnut niin kuin tästä kohtaa eniten ja vähän vaan tosta keskeltä. Ja sittenhän se oli aamullahan se oli sit jo kova, että sitä ei sit enää paineltu alas. No, onneksi ei täältä pellin puolelta sen kummemmin turvonnut. On se nyt vähän sitä ei niinku näe, mutta sen tuntee käsillä, että pientä epätasaisuutta tässä on, että sitä pystyy painelemaan nyt kädellä niin kuin tasoittaa, mutta ei sitä nyt uudenveroseksi saa kyllä, mutta ja sitten kun mattamaalin tähän kesällä laittaa pintaan, kun mä sen auton maalaan, niin sittenhän nämä epämuodostumat oikein tulee esiin. Se mattamaali jotenkin, se tuo esiin kaikki epätasaisuudet. Niin sitten, nythän tää ei näytä mitenkään rumalta edes, ihan normaalilta näyttää, mutta kuitenkin, niin no mitä mä sitten tein, niin ihan laikalla rupesin hiomaan sitä tasaiseksi. Mä siis hioin vaan sen, siitä lähti sitten vaneri osa pois ja tiivistettä ja että mä sain sen tasaiseksi. Tää nyt ei ole tosiaan mitenkään niinku, tää nyt on vaan luukun ovi, että ei mitään niinku, ei haittaa, vaikka tästä tuli vähän, niin kuin näette, niin siinä on pieni kuoppa tässä keskellä, kun siinä oli sit uretaania tuli esille. Ja sitten kun mä laitoin kontaktiliiman, niin se vähän sulatti sitä, että vaikka mä oon muutamasta liikkeestä kysynyt, että voiko
kontaktiliimaa laittaa uretaanin päälle ja on sanottu, että joo. Ainakin toi pensselöitävä kontaktiliima, mä en tiedä onko se sen verran tujumpaa kamaa sitten kuin toi sprayliima, että se sitten vähän sulattaa. Ei se mitenkään paljon sitä sulattaa, mutta kyllä se nyt sen verran, että tähän tällainen kuoppa tuli. Ja sitten mä laitoin, tää on BMWn verhoiluhuopaa mustaa, niin sillä kontaktiliimalla sitten liimasin tämän kankaan tähän päälle. Ja ihan siisti tuli. Ihan siisti tuli. Minua ei haittaa niinku tipan vertaa toi pien kuoppa tossa keskellä. Tää on aivan hyvä. Tää jää muutenkin sinne sohvan sisään tää luukku, että tää ei tuu edes näkyville. Mut joo, tosiaan tällaista huopaa. Mä oon miettinyt, että mä laittaisin tätä huopaa sinne Hymerin seinällekin, mihinkä mä ne uudet vanerit laitan, mutta mä en tiedä, tää on nyt jo niinku täynnä karvaa, vaikkei niillä ole tässä ollut edes lähelläkään, niin mä en tiedä, että miltä ne seinät näyttää sitten, kun Niilo hinkkaa itseään niihin seiniin ja muuta, niin en tiedä, onko hyvän näköistähän tää on ja kivaa ja tällaista niinku lämpimän tuntusta ja niinku varmaan ääntäkin vaimentaa aika kivasti tää, niin kaikin puolin muuten ja hengittävä, mutta mä en tiedä, tää on niinku aivan täynnä tätä karvaa ja eihän tää niinku tämähän ei näytä sit yhtään hyvältä, kun se on täynnä karvaa se seinä, niin en tiedä, mutta en tiedä mitä muutakaan mä sinne sit oikein keksisin, jotain tapettia tai jotain, en tiedä. Mutta musta on kyllä kiva, se on kyllä kiva, että tiedän, että tulee pimeä, jos on mustat seinät, mutta mä tykkään mustasta ja näin poispäin, että enemmän valoa sitten ja siellä autossahan nyt muutenkin vaan nukutaan ja muu aika ollaan sitten luonnon helmassa. Mut nyt me lähdetään Lahteen. Mä tarvin tähän nimittäin sen karvatiivisteen. Sitä ei ihan joka paikasta löydykään. Sitä löytyy Temustakin itse asiassa, mutta sitä löytyy myös Biltemasta. Joten mä käyn varmaan tuossa Lahden Biltemassa hakemassa, se on 5 € vaan, niin saa sen vedettyä tohon. Ja aurinkopaneelihan se pitäisi ostaa kans, että Kärkkäisellä olisi nyt aurinkopaneeleita, niin täytyy katsoa. Kompressori jääkaappikin pitäisi ostaa. Sitten pitäisi vielä ostaa Victronin Smart Solar MPPT-säädin. Se multa vielä puuttuu. Siinä olisi niin kuin suurimmat investoinnit asuntopuolelle. Ja autoonhan sitten kesällä tietenkin sinne ostaisi laturia ja starttia ja jakohihnaa ja ton tollasta. Ja öljyjä. Ja öljysuodattimia ja dieselsuodattimia ja termostaattia. Tollasta kaikkea. Kesäksi riittää hommaa ja osteltavaa. Ja Sofia siellä maalailee akryylitaulua. Sofiahan on taidemaalari. Ja tää kyseinen taulu on tulossa myyntiin, kunhan se tossa ensin valmistuu. Tulisi jo kesä. Sais ton pressun tuolta asuntoauton katolta pois ja pääsis tekemään tiivistyshommia. Pitää kattotiivisteet avata kokonaan ja ikkunat auki ja kattoikkunat ja pitää itse asiassa tehdä yksi uusi kattoikkuna tonne alkovin kattoon sinne sängyn yläpuolelle. Sinne riittää kyllä sellainen 28 senttinen. Hyvin. Tilaa kanavaa. Nyt ollaan Lahdessa. Tultiin Biltemaan ja Kärkäiselle. Kävin tosi jo Biltemassa. Ei ollut sama myyjä tällä kertaa kuin viimeksi, joka alkoi kamerasta valittaa. Menin kyllä kameran kanssa sinne, mutta mun piti Biltemasta nimittäin hakea siihen luukkuun karvatiivistettä. Tiedätte mistä puhun. Tää ei ole nyt sitä semmoista, mikä menee siihen uraan. Siellähän menee ura. Vai menisikö tää peräti?
Tämähän on aika jäykkä tää. Voihan tää olla, että tää menee itse asiassa, joo. Vitosen maksu toi. Tässä on 2,2 metriä. Et toivottavasti tää riittää siihen ympärisen luukun. Et silleen. Ja sitten, ennen kuin lähdettiin tänne, niin mä tilasin Kärkkäisen verkkokaupasta Longi X6 Explorer aurinkopaneelin, 120 €, 535 wattia. Nyt kun muutamat on kommentoinut sinne mun aiempaan videoon, että tuli jotain 80 postikuluja, niin mulla ainakin postikulut oli 4,90. Se oli siis lähimpään postiin tai matkahuoltoon. Se oli vähän jännä, siinä oli niinku R-paketti, matkahuolto ja posti niinku samassa valikossa, että mä valitsin sen. Tai sitten siellä oli kotiin kuljetus. Mä otin sen, että lähimpään toimipisteeseen. Se oli 4,90, sitten mä menin eteenpäin ja se oli 4,90, että mä en tiedä miten te sen 80 saatte. Ehkä se oli se kotiin kuljetus sitten tai jotain, mutta hintaa tuli 124,90 € ja sen mä maksoin ja tilausvahvistus tuli ja kaikki. Että sitä ei nimittäin saa, mä olisin ottanut peräkärriä ja tullut hakemaan tällä samalla reissulla sen tästä Kärkkäisen, mutta kun se on vain verkkokauppatuote, eli sitä ei saa edes kaupasta haettua, vaan se pitää ne verkkokaupasta Kärkkäiseltä tilata. Siinä menee 1-2 päivää, kun se saapuu sitten, tai lähetetään täältä sitten, mä en tiedä miten se menee, mutta ihan sama mulle. Nyt tulee paneeli, se on aika iso, kooltaa. Toivotaan, että mun piti mitata Hymerin katon leveys, mutta en mä muistanut ja toivotaan nyt, että se mahtuu sinne. Kyllä se nyt, kai se nyt mahtuu se. Pakko sen on mahtuu, kun se on ostettu. Ja kulmaraudoillahan se sitten tulee kiinni tietenkin. Mä laitan varmaan 4 kulmarautaa per pitkä sivu, päätysivuihin 3 kulmarautaa. 4, 8, 14 kulmarautaa. Koriliimalla kattoon kiinni. Mä en mitään ruuveja sinne ruuvaille. Silleen, että pysyy. Se tulee aika korkealle, kun se pitää tulla kattoikkunoiden yläpuolelle, niin sen takia aika jämäkät kulmaraudat pitää olla siellä. Ja tänään, nyt mä menen tonne Kärkäiselle, mä menen ostaa Niilolle vähän ruokaa ja en edes muista mitä muuta, mutta kuitenkin. Moi moi!